Ja kaikki hyvä loppuaikanaan. Tässä meillä on tulossa viimeinen kilpailuveto, sen jälkeen meidän palkintojen jako. Ja sitten muistakaa kello 21 siellä Pompan torin parkkipaikalla on järsyttävä moottoripyöräshow. Plan B esittää siellä häkellyttäviä temppuja 5 KTM-moottoripyörän kanssa. Kaverit ovat todella kuuluisia jo näissä Pomper-videoissa, eli he tekevät tätä laillisesti, eli suljetulla alueella. Ja he on ainut suomalainen ryhmä, joka on päässyt amerikkalaisen tämmöisen huippuvideon kuvauksiin mukaan, ja heidän kuviensa etu- ja takasivulla siinä kyseisessä videossa. Eli Suomen pojat nousee moottoriurheilu joka saralla ylöspäin. Ja Mikko Tiainen. Ja muistakaa palkintojen jako välittömästi tuossa palkintojen tilaisuudessa sitten tuossa keskellä rata-aluetta Racetrack Modified 4-puolikkaan sekä tämä iso luokka. Ja pituutta tällä vedolla 90, 71. Ja tässä kilpailussa tänään Mikko Tiainen ottaa kakkospaikan ja samaten hän säilyttää kakkostilanteessa tuossa SM-kilpailussa. Ja Leo Perenau voittaa kyllä kakkosen, mutta käsittääkseni Teemu Suvanto silloin menee kolmosen, mutta sen ratkaistaan sitten myöhemmin. Mutta tämän hetken tilanne tässä luokassa Leo Perenau 1, Mikko Tiainen 2.